Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa mä oon siis menossa Turkuun. Mä menen siellä katsoa CrossFit-kisoja. Ja nää on mun kaveria, jota mä en oo nähnyt pitkään aikaan. Joten tästä tulee toivottavasti tosi hauska viikonloppu. Ja tervetuloa seuraamaan tätä mun viikonloppua. Saavuin juuri Turkuun ja mun pitää odottaa tuntia, että mä pääsen mun Airbnb. Joten en tiedä mitä ihmettä mä oikein teen tekemiseni. Mitä keksin? Hain mun limsan. Kävelen ympäri. Tänne Airbnb-kämppää saavuttu. Mä voin nyt esitellä, että minkälainen toive on. Mä ajattelen tässä, että mun kaveri saapuu. Mä sillä aikaa esitellä tän teille. Sitten täällä on suihku ja sitten on olohuone, aika söpö. Ja täällä on keittiö ja täällä on söpömakkari. Tessa on saapunut ja me lähdetään nyt katsomaan CrossFit-kisoja. Kisapaikalle saavuttu. No niin, esitellen mitä voitettiin. Me voitettiin Bear Blessin milkshakeit, molemmat ja vaniljaa. Meille. Niinpä. Mut nyt tulee jotain hyviä tyyliä. Joo, tulee elitönaiseen. Saavuin mennä syömään. Hei, avasin hyvän twist-sivun. Anaa. Nyt syödään. Meillä on Tessan kanssa aina kilpailu tuolla silleen, että me valitaan aina kuka on meidän lemppari ja sit kumman voittaa. Se on ihan hauskaa. Vaikka Tessa ärsyttää, kun mä voitan se aina. Ruuat saapuivat. Olemme matkaa takaisin kisapaikalle. Ruoka oli hyvää ja sitä oli riittävästi. Joten kaikki on nyt hyvin. Jep. Kello on siis, paljon kelloa? 8? Joo, viittavälle. Kello 8 ja kisat jatkuu edelleen. Meillä on nyt vähän mielenkiinto katosi, mutta menemme kohta katsomaan takaisin. Joo, nyt me vaan pyöritään ja hyöritään. Puoli 10 kello ja lähdetään kauppaan. Ja oli kiva katsottavaa. No jep, oli kyllä kovinnostajia. Jep. Kävimme kaupassa. Nyt tulee ostest. Nämä on yhteisiä ostoksia. Jotain kauraleipää. Niin proteiinimousseja. Tällaisia. Tessa osti kaurahiutaleit ja Tessa osti räijuusta. Ja Tessa osti vanelmia. Arvaattekohan mitä on tulossa. Niin. Sitten mä ostin omenoita. Ja sit me ostettiin vielä oivariinia. Leivän päälle juttuja. Kiitos. Ehkä selviämme aamuun. Eiköhän. Hei hei. Huomenta, nyt on seuraava päivä ja Tessa teki minulle aamupalan. Tessa teki minulle tämän näköisen puuron, joten nyt mielenkiinnolla testaan, että onko Tessan tekemä puuro hyvää. Lähdimme kävelemään kohti. Mitä paikkaa? Uintilaji on käynyt. No niin, eka laji katsottu. Nyt mennään etsimään lounaspaikkaa. Aika me tiedetään, mihin mennään, mutta joo. Ja sitten mennään vaihtaa housut, koska täällä on aika kylmä. Saavuimme syömään kotipizzaan. Pizzan palaneen sit on. Mä lähdin just tosta kisapaikalta ja Tessa lähti käymään sen perheen kanssa jossain Ikeassa. Ja me hetkeksi nyt siis kämpille ottaa lepiä, koska mä oon ihan sika väsynyt. Joten nyt mennään vähän myöhemmin katsomaan taas kisoja. Tulin kämpille. Mä oon siis ihan väsynyt. Mä en nukkunut viime yönä kovin hyvin. Ja ajattelin, että käyn hakeessa päivällistä, mutta mä en tiedä mikä mua vaivaa. Siis mä oon niin monta päivää jo oksettanut ja ällöttänyt kaikki ruoka silleen, että oikeesti mä niinku vaan kaikki ruoan hajukin niin vaan niinku saa mulle huonon olla, niin mä en tajua mikä mua vaivaa, niin mä en tiedä. Oikeesti mulla menee hermot. Kävin kaupassa, enkä ostanut mitään. Mutta olen nyt täällä kämpillä ja ajattelin vähän levätä, jos se helpottaisi. Mä en tiedä näkeekö se mun naamasta, näkee se varmaan mun naamasta. Mulla on vähän huono olla. Mä sain nyt uutta voimaa ja mä lähden keskustaan shoppailemaan mulle vaatteita. Katsotaan jos löytyy jotain kivaa. Nyt olemme matkalla takaisin kisapaikalle. Löysin shoppailemasta yhden paidan. Ja Tessa on taas takaisin täällä. Tulimme Tessan kanssa takaisin tuolta ja nyt syömme iltapalaa. Ja sitten Tessa lähtee siskalleen yötä. Me ollaan tässä nyt Tessan kanssa matkallaan. Kuntosalille mennään testaamaan PTV-gymi ja Tessan selkää kasvattava treeni. Joten saa nähdä minkälaista tulee. Hyvä. En ole kyllä kuvannut mitään, mutta Tessa pitää minulle hyvää pumppailutreeniä. Yritän tehdä kevyesti. Tessa vetää kovaa. Oli oikeesti ihana viikonloppu Tessan kanssa. Tessa lähti nytten ja minä jäin tänne keskustaan. Mulla lähti tunnin päästä juna. Kulutan aikaani siihen. Mä oon saavuttu. Kävelin ympäri keskustaan, mutta tunti siinä vierähti ja nyt on junassa. Kohti Seinäjokea. Mä oon ihan loppu.
No niin. Tässä videossa ollaan käyty katsomassa vähän crossfittia, niin nyt voidaan puhua vähän minun crossfitista. Minulle tulee todella, todella paljon kysymyksiä aina, että kuinka usein treenaan ja kaikkea siihen liittyvää, niin nyt puhutaan vähän tästä. Ja siis vastaus on, että kyllä harrastan vielä crossfittia. Crossfitin paikka sydämessäni ei ole kadonnut mihinkään, mutta minulla on siis 6 kuukautta sitten todettu ylirasitustila. Kävin tekemässä semmosen pyöräspirkoergometrian. Ei varmaan ihan noin, mutta semmosen tekemässä. Ja sit siinä huomattiin, että minulla on ylirasitustila. Minulla oli ollut silloin kaikkia oireita, että mä särkin tosi paljon mun niveliin. Ja sitten mulla oli tosi paljon elohiiri ja tosi väsynyt. Ne oli niinku ne mun oireet, mistä mä olin silleen. Ja sitten meni koko testiin. Ja sit tadaa. Ylirasitustila. Voi sanoa, että aluksi se oli aika monen semmonen, oi ei. Vaikka silleen mä odotin sitä, että ehkä joka on nyt pielessä ja joutuu vähän niin jättää treenit. Sitä on siis nyt tosiaan 6 kuukautta. Aluksi mä siis kevensin treenaamista, että mä sain ohjeet, että mä voin käydä 2 kertaa vai 3 kertaa viikossa salilla tekee crossfittia, mutta sille kevyesti ja sit pk:ta. Niin kuin lisäksi paljon pk:ta. Sitten menee jonkun aikaa. Sitten huomasin, että tuntui, että olo ei silleen parantunut mihinkään. Niistä mä keväinin vielä vähän lisää. Tein vaan tosi vähän salia ja paljon enemmän pk:ta. Pk on se niin kuin avainsana, miten ylikunnosta parannutaan. Sain ohjeet tähän niin kuin lääkäriltä, että joo, sellaista. Ei tarvitse enkään tulla samaa juttuja, pitää tehdä näin, eikö pitää tehdä näin. Koska jokaisella on oma tilanne. Sitten mä kevensin vähän vielä lisää treenaamista. Ja no, sit tulikin kesä Thaimaassa ja roadtripillä ja vaikka missä. Niin siellä ei tullut paljon treenailtua. Pk:ta tuli sit sen kierrestä. Tuli käveltyä ja pyöräiltyä ja kaikkea tollaista. Sitten kävin pari päivää sitten kuntotestissä uudestaan. Katsomassa, että mikä tilanne minulla oikein on. Sori, mä nyt vähän poukkoilen. Tämän lisäksi muutos. Minulla on ollut nyt SI-nivel selästä tosi kipeä, niin kuin silloin muistat varmaan, kun se meni jossakin. Se on vieläkin kipeä sitä koulukua. Mulla on niinku ranteisrasitusvamma, tommonen pakka. Mä ajattelin jotenkin, kun mä menin sen kuntotestin, että mulla on varmaan niinku tulokset huonontunut tosi paljon, koska mä oon niinku kaiken kipeänä. Käytös niinku koko ajan kipeänä. Mut toki väsymystä ei oo enää niin paljon, eikä elohiiriä, et silleen niinku vähän on vaihtunut. Ja tulos oli, että on mennyt paljon eteenpäin, niinku palautuminen. Jee! Yeah! Just se pk-taso, mistä sen kai silleen näkee. Onko ylirasitustilas, niin oli parantunut paljon. Esimerkiksi kehon aineenvaihdunta silleen parempi. Että viimeksi mun keho oli silleen säästöliekillä tai sellaista. Ja niin kuin voi johtua joko aliravitsemuksesta tai sitten niin ylirasitustilasta, että se jotenkin hidastaa kehon aineenvaihdunta. Niin se oli niin kuin paljon parempi kuin silloin. Että parempaan suuntaan on todellakin menty, mutta ei kuulemma vieläkään ole niin kuin ylirasitustila poistunut, koska se ei ole helppo prosessi. Mulla on kesäkin ollut niin tosi stressaava, vaikka mä en ole treenannut paljon. On ollut tosi paljon työjuttuja ja elämässä tapahtunut vaikka mitä. Ei ole silleen helppo niin kuin palautua. Kaikki kuormitus on keholle kuitenkin kuormitusta, ei vain treeni. Mut on mennyt paljon eteenpäin, joka niin kuin lohduttaa. Sain ohjeeksi samaa melkein kuin viimeksi. PK:ta pitää tehdä. Ja sitten salilla voin käydä muutaman kerran viikossa. Ja tavoite on vaan se, että pääsis kuntoon takaisin. Ja kun hiljaa pääsis niin kuin oikeasti kunnolla treenaamaan pitkästä aikaa. En ole puhunut tästä ylirasitustilasta oikeastaan mitään teille, koska jotenkin vähän stressaa aina puhua tämmöisistä asioista, koska siellä on aina joku, joka on silleen, minä tiedän paremmin. Kerroinpas nyt kuitenkin, koska tästä on tullut niin paljon kysymyksiä, että treenaanko mä vielä ja kaikkea tuollaista, niin kyllä treenaan, mutta vähän eri tavalla tällä hetkellä ja toivottavasti joskus taas ihan tosissaan. Tässä on tämä video. Toivottavasti tykkäsit. Tilaa mun kanava, jos et vielä tehnyt. Jos katsot videon tänne asti, niin kommentoi alas crossfit. Niin mä tiedän, että kaikki on tänne asti. Moi moi!